Collegiumin vuoden ensimmäistä Kympin-sarja-esitystä. Ja tervetuloa kovasti tänne paikan päälle. Mun nimi on Laura Pulkki-Rouvat ja toimin tämän tilaisuuden puheenjohtajana. Ja aihehan on perhe-elämä murroksessa, ajankohtainen aihe. Ja mulla on ilo ja kunnia esitellä. Mulla on ilo ja kunnia esitellä vieraamme, kirjailija Riikka Pulkkinen. Hän on arvostettu kirjailija kotimaassa ja ulkomailla. Hän on aikoinaan opiskellut filosofiaa ja yleistä kirjallisuustiedettä Helsingissä. Tällä hetkellä hän on päätoiminen kirjailija, julkaissut 4 teosta, joista yksi muun muassa ollut Finlandia-palkintoehdokkaana. Ja teoksia on käännetty ainakin 14 kielellä. Hän on myös voittanut useita kirjallisuuspalkintoja. Tällä hetkellä hän kirjoittaa 4 romaaniaan. Ja me ajateltiin niin, että esitys kestäisi noin 25 minuuttia. Ja Riikka aloittaa ja sen jälkeen minulla on kunnia esitellä tutkija, Väestöliiton professori Anna Rotschirk. Hän on niin ikään Helsingin yliopiston kasvatti, dosentti täältä Helsingistä. Ja tällä hetkellä tosiaan Väestöliitossa väestöntutkimuslaitoksen johtaja. Hän on tutkinut muun muassa sukupuolirooleja, perhettä, evoluutiota, parisuhteita ja lapsuutta. Ja hänellä on tuore kirja, jonka nimi on Yhdessä, kasvatus ei ole yksilön laji, joka käsittelee perhesuhteita ja lapsen kasvua niiden keskellä. Mutta mä ehdotan, että päivän ohjelma olisi tosiaan sellainen, että esitykset, semmoiset 25 minuuttia kummaltakin meidän vieraalta tulisi ensin, ne voisi tulla ihan putkeen, ja sen jälkeen meillä olisi sitten puoli tuntia aikaa yleisön kysymyksille, kommenteille ja ihan yleiselle keskustelulle. Ja tilaisuuden olisi tarkoitus päättyä noin 17:00. Mä toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi ja annetaan Riikalle tilaisuus puhua. Joo, ehdottomasti saa istuttaiseista. Lähkä istu, koska sulla on tietokoneella muistiinpanokin. Jos en puhu tarpeeksi kuuluvasti, niin et voi huomauttaa. Kun mä kuulin tämän otsikon ja kuulin toisen vieraan, tässä keskustelutilaisuudessa, niin mä voisin miettiä, että mikähän mun tulokulma voisi sitten tämmöiseen otsikkoon perheet murroksessa olla. Mä myönnän, että mä en ole millään tavalla akateeminen henkilö, vaikka olenkin hyvin kiinnostunut filosofiasta ja psykologiasta ja tietysti myös kirjallisuustieteestä, jota olen opiskellut. Kirjailijana mun luontainen ajatus on ajatella perhettä fiktion kautta. Toisaalta sen fiktion, mitä mä oon itse kirjoittanut, ja toisaalta sitten tietysti niiden lukuisen perheromaanien kautta, mitä mä oon lukenut. Mä ehkä lähestyn tätä varsinaista otsikkoa hitaasti, puhumalla aluksi perheestä fiktiona, mitä se mulle tarkoittaa. Ja toivottavasti lopulta pääsen sitten ihan tähän varsinaiseen otsikkoon. Ehkä aika provosoivasti voisi väittää, että perhe on aina fiktiota. Mä oon kirjoittanut 3 romaania, joissa kaikissa esiintyy perhe, ja yhdessä tässä totta romaanissa 4 vuoden takaa. Perhe on varmaan oikeastaan tämän romaanin varsinainen aihe. Tai perhe fiktiona ja se, miten kukaan ei voi omistaa totuudellista näkökulmaa perheessä, eikä perheen tarinaa. Musta on hiljattain, vähän yli vuosi sitten, tullut myös itse äiti. Ja mä oon sitten oman tyttäreni kasvun kautta, hän ei vielä puhu, eli hän ei voi kertoa omaa tarinaansa meidän perheestä, tai siitä perheestä, missä hän elää, mutta kun hän oppii puhumaan, niin mä varmaan törmään tähän tiettyyn hämmentävään asiaan, että hänelläkin on ikään kuin jatkossa oma tarinansa, oma perhetarinansa, jossa mulla on rooli, mutta
jossa mä en ole varmaankaan päähenkilö, koska hän on itse oman perhetarjonsa päähenkilö. Oikeastaan tämä mun tyttären kasvun seuraaminen on palauttanut mulle muistoja mieleen omasta lapsuuden perheestä ja siitä tietystä itsestäänselvyydestä. Tai siitä ikään kuin ajatuksesta, että se oma perhetilanne oli itselle lapsena jollain tavalla itsestäänselvä. Sitä ikään kuin ajatteli, että asiat on näin pysyvästi ja mikään ei ole toisin. Ei oikeastaan voikaan olla toisin. Tietysti oli erilaisia lapsen huolia siitä, että asiat saattaisivat muuttua, mutta jollain tavalla ajattelin, että se on hyvinkin pysyvä asetelma. Että äiti ja isä on tietynlaisia ja me lapset tietynlaisia. Meitä oli 3. Ja mä olin keskimmäinen ja olen edelleen keskimmäinen lapsi. Sitten nyt kun mun oma tytär on vähän yli vuoden, niin mä oon huomannut, että mä en ole kauhean staattinen hahmo. Mun oma rooli tuntuu mulle itselle äitinä monella tavalla häilyvältä ja lepattavalta ja vähän epävarmaltakin, niin mä oon huomannut, että se staattisuus ja pysyvyys on ehkä ollut illusorista myös mulle itselle silloin, kun mä olin lapsi. Se vaan näytti pysyvältä. Se tulee esille monissa eri asioissa, jouluperinteissä, kesälomamatkoilla. Se, että ne roolit saattaa häilyä, mutta lapset eivät välttämättä aisti sitä häilyvyyttä aivan. Ei ole tavallaan erityisen herkkätuntoisia. Mä oon pitkään miettinyt, esimerkiksi haastatteluissa kysytään monesti, että millä tavalla mä kuvailen perhettä. Ja mä oon miettinyt sitä, että millä sanoilla voisi kuvailla perhettä romaanissa parhaiten. Että olisiko se jonkinlainen mosaiikki, jossa palat ikään kuin on juotettu yhteen. Vai onko se jonkinlainen kaleidoskooppi, jossa ikään kuin roolit vaihtuu sillä tavalla, niin kuin kaleidoskooppia pyöräyttää. Vai onko se talo, jossa on erilaisia ikkunoita, niin että kun katsoo yhdestä ikkunasta eli yhdestä näkökulmasta taloon, niin näkee tiettyjä asioita, tiettyjä huoneita. Ja sitten taas toisesta näkökulmasta näkee toisia asioita. Oikeastaan kaikki nämä on vähän vääriä metaforia siksi, että kaikki nämä on aika staattisia. Kaleidoskooppikin, vaikka se näyttää pyöräyttävän asioita päällekkäin ja limittäin, sekin on loppujen lopuksi pitää asiat tavallaan vaikkakin ikään kuin muuntaa ja varjoida asioita, ja se pitää ne kuitenkin ehkä liian staattisena kuvaamaan metaforana perhettä. Mä oon ajatellut, että perheestä on olemassa yhtä monta kertomusta kuin siinä on jäsentä. Eli tavallaan perheestä on yhtä monta fiktiota. Sitten mä oon pohtinut paljon, mä tälläkin hetkellä kirjoitan eräällä tavalla perheromaania. Tosin ehkä vähän eri tavalla kuin aiemmin. Tässä mun uusimmassa romaanissa, tekeillä olevassa romaanissa, perhe on sellainen perhe, että siinä on äiti ja isä ja yksi elossa oleva kaksonen ja yksi kuollut kaksonen. Ja tämä perhetarina lähtee avautumaan sitten tämän hengissä selvinneen kaksosen kautta. Ja osittain ikään kuin sen trauman myötä, että hän on tämmöinen selviytyjä. Mä oon miettinyt paljon tämän tekeillä olevankin romaanin myötä erilaisia klassisia fiktiivisiä perheasetelmia. Varmaan klassisimpia on sellainen, missä vanhemmat on kuolleet ja lapset kertovat toisilleen perinnönjaossa. Ikään kuin, tai ehkä vähän kilpailevat siitä, että kenen näkökulma perheeseen on tosin ja oikein. Sitten yksi voisi olla sellainen, että perheen musta lampas palaa kotiin perhejuhlaan ja näkee kaiken uusin silmin ja ikään kuin omistaa sen siihen perheeseen ikään kuin ulkopuolisen näkökulman. Sitten tietysti tämmöisiä, tulee mieleen tämmöisiä Woody Allenilaisia perhetarinoita, joissa patriarkka tai matriarkka jotenkin lipeää kuvioista tai tekee syrjähypyn tai tulee jonkinlainen laaja välinen selvittely siksi, että perheen luotettavin henkilö ei ikään kuin pysy pitämään rooliaan ja paikkaansa. Mä oon itse käyttänyt tai jotenkin viehättynyt perhesalaisuuksista, en tiedä miksi.
mutta niin, ikään kuin vaietut tasot ja vaietut tarina polut perheessä kiehtoo mua jollain tavalla. Toisaalta mua kiehtoo ihan kirjallisesti semmoinen, mitä mä oon kutsunut interferenssiksi, eli se, että jokin ulkopuolinen hahmo tai joku ulkopuolinen hahmo tulee perheeseen ja näkee asiat, mikä antaa todistaja lausunnon perheestä, joka on erilainen kuin kenenkään perheen jäsen. Mä en tiedä, minkälainen perhetarina sellainen tarina on, jos ulkopuolinen kertoo sen tarinan, mutta esimerkiksi tässä Totta-romaanissa Eevan henkilöhahmo tulee perheeseen ja näkee, ikään kuin häiritsee sen perheen dynamiikkaa ja näkee sen toisella tavalla kuin perhe itse. Sitten on tietysti ylisukupolviset perhetarinat, joissa voi seurata niin kuin tiettyjen teemojen toistuvuutta. Sitä semmoista vähän lohdutonta, osittain turvallista ja osittain lohdutonta tosiasiaa, että tietyistä asioista ei koskaan pääse, että tietyt perheet ei koskaan pääse yli tietyn tyyppisestä kertomuksesta, että äitien ja tyttärien välillä toistuu ikään kuin tietyt teemat, jotka aina pulpahtelee esiin. Ja tavallaan pakko myöntää, että myös itse tuoreena äitinä yritän miettiä sitä, että toistanko mä ikään kuin oman äitini tarinaa tässä äitinä omalle tyttärelleni. Tällaiset perhetarinat fiktiona on aika herkullisia siksi, että siinä pääsee seuraamaan ylisukupolvisesti sitä, että miten toisaalta mahdotonta ja miten välttämätöntä on murtaa ne edellisten sukupolvien ketjut ja kohtalot. Ehkä kaikkia tämmöisiä klassisia asetelmia yhdistää se, että yhdistää kysymys siitä, että kuka oikeastaan omistaa totuudellisemman näkökulman perhetarinaan. Tässä tuli jo eräänlainen mun vastaus tähän, tai mun eetos on varmaan se, että kukaan ei varsinaisesti omista sitä tarinaa. Tässä on eräänlainen vastaus myös tämän Totta-romaanin keskeiseen tematiikkaan, että kaikki tarinat on yhtäaikaisesti perheessä totta, ja pitää ikään kuin hyväksyä vaan se, että on olemassa erilaisia tapoja kertoa se, kuinka kaikki kävi ja eri henkilöille perheessä asiat on näyttäytynyt eri tavalla. Mulla on tästä lapsikas, mutta ihan hauska anekdootti mun omasta lapsuudesta. Kun mun vuotta vanhempi isosisko joutui 6-vuotiaana tyräleikkaukseen ja hän sitten hänelle kerrottiin, että hän saa sen leikkauksen kunniaksi uuden vauvanuken. Ja hänen päässään tämä muuttui tietysti muotoon, että hän menee synnyttämään uuden vauvan sinne sairaalaan. Ja tyräleikkaus onnistui hyvin ja sisareni Johanna tuli sitten kotiin Tuulia vauvan kanssa. Vauva oli ristetty Tuuliaksi kenties siksi, että meidän pikkusisar Marika oli silloin aika vasta syntynyt, ehkä 3-kuinen. Ja Marika oli kokonaan tämän Marika-leena Tuulia. Ja Johanna sitten tuli Tuulia vauvan kanssa, eli tämän vauvanuken kanssa kotiin. Ja mä sain lohdutuspalkinnoksi, koska mä en joutunut leikkaukseen, joten mulla ei ollut mitään tämmöistä synnytystarinaa kerrottavana. Mä sain lohdutuspalkinnoksi semmoisen pienen karviskissan, semmoinen pehmoilukissan. Mä muistan sen tilanteen, kun Johanna tuli sairaalasta mä muistan sen, että mä voitoriemossa esittelin sitä karviskissaa Johannalle täällä, että mä sain tällaisen. Ja Johanna voitoriemoisena esitteli sitten Tuulia, että mutta minäpä synnytin hänet. Ja sitten se tarina on muuttunut. Mä en tiedä edelleenkään kumpi ikään kuin omistaa totuudellisen version tähän tarinaan, mutta siis kumpikin tavallaan puolustaa omaa tarinaansa. Mun mielikuvissa ja tarinassa Johanna oli niin kateellinen siitä karvis kissasta, että se heitti Tuulia vauvan nurkkaan. Mutta Johannan versiossa tietysti minä olin niin kateellinen siitä synnytetystä Tuuliasta, että mä heitin karvisen ja myös Tuulian. Me ollaan edelleenkin eri mielessä siitä, kuka heitti ja kenet. Mutta nyt mä olen ehkä aikuisena myöntynyt siihen, että on todennäköisempää, että mä olin kateellinen Tuuliasta kuin Johanna karviskissasta. Että ehkä mä vaan sit sepitin siihen päälle. Ja olin vuosikausia ihan varma, että Johanna, tai se, mulla on kirkkaana mielessä se, että Johanna heitti Tuulia. Jotenkin
tavallaan meillä molemmilla oikeus näihin kertomuksiimme. Tietysti paljon vakavimmissakin asioissa tämä toistuu. Yksi liikuttavimmista asioista, jossa tavallaan tarina on saanut, perhetarina on saanut päätöksen, se oli mun ukin kuolema 2003, äidin isän kuolema. Mummo tietysti, mummo jäi leskeksi ja suri sitten ukkia tietysti monta vuotta hyvin syvästikin, mutta samalla hän oli aika semmoinen ylväs leski, jotenkin semmoinen arvokas ja ylväs olemukseltaan ukin kuoleman jälkeen. Ja mummo ikään kuin löysi uuden tavallaan semmoisen uuden arvokkuuden ja rauhankin. Ja mä sitten mietin monesti, että olikohan ne ollut onnellisia, jos mummo kerran löysit semmoisen niin arvokkaan roolin perheessä. Mutta oikeastaan mummo sitten antoi itse semmoisen vastauksen, tai mä olin ollut tietysti lapsena paikalla, kun olin huomannut, että ukki suhtautuu mummoon ehkä aika perinteisesti sillä, että hän esimerkiksi oletti, että vaimo tekee ruoan ja kattaa pöydän ja kattaa ruoan pöytään. Ja ukki oli sitten itse tämmöinen, hän teki elämäntyössä opettajana ja harrasti taidetta ja oli tämmöinen aika tämmöinen auktoriteetti perheessä. Ja mummo sitten jotenkin, mä tajusin jossain vaiheessa, että mummo on saanut ehkä semmoisen niin kokonaisnäkökulman tähän omaan perheeseensä sen ukin kuoleman myötä, että hän ikään kuin sai kertoa, että meillä oli todella vaikeita aikoja ja ukki oli vaikea ihminen, mutta ikään kuin tavallaan elimme onnellisen elämän, elimme onnellisen avioliiton, että hän ikään kuin sai tämän ukin kuoleman kautta myös sen kokonaisen tarinan päätöksen ja jäi ikään kuin kertomaan sitä tarinaa ja se oli aika vaikuttavaa kuulla se häneltä. Ja se oli jotenkin ehkä suuremmassa muodossa tämmöinen näkökulman omistamisen ele. Mä huomannut, että jotain fiktiivistä on myös siinä, miten lapsuuden perheen rooleista irrottaudutaan ja miten ylipäätään sitä lapsuuden perheestä irrottaudutaan. Että nyt kun mulla on oma lapsi, niin mä usein huomaan miettiväni tavallaan sitä alkuperäistä perhettä. Tietysti mä paljon fiktioin perheitä ja perhetilanteita, koska mä kirjoitan työkseni, mutta mä mietin niin omassa elämässäni myös sitä alkuperäistä perhettä, että mitä, nyt kun mä valmistelin ensimmäistä joulua sillä tavalla, että joulua vietettiin myös mun perheen kotona. Ja se on painava asia, koska mun äidillä on syntymäpäivä 25. joulukuuta ja sitä aina vietetty tietyllä tavalla. Ja sitten ikään kuin emännöin tämän äidin syntymäpäivän illallisen kotona, niin huomasin, että siinä oli paljon semmoista ylisukupolvista painetta tehdä se tietyllä tavalla. Sitten mä huomasin ajattelevan, että mitä äitini teki vastaavassa iässä, minkä ikäisiä lapsia hänellä oli ja minkä tyyppinen perhetilanne ja minkä tyyppinen elämäntilanne töissä ja muuta mun äidillä oli. Ja se oikeastaan toistui ihan kaikessa kesäarvomatkoilla ja kaikenlaisissa tilanteissa, että jotenkin sekä rimpuilee irti siitä aiemmasta alkuperäisen perheensä tarinasta, että sitten jollakin tavalla oudosti toistaa, ehkä jopa pakkomielteisesti välillä toistaa sitä alkuperäisen perheensä tarinaa. Välillä mä jään kiinni ihan joko fiktiivisen perheideni lauseissa, eli kirjoitan vaikkapa riitoja ja jään kiinni itselleni siitä, että mä käytän äitini klassikkolainia. Vaikkapa, mun äiti ei varmaan arvosta, jos mä kerron sen klassikkolain riidoissa, tai sitten ihan oikeissa riidoissa oman puolisoni kanssa jään kiinni siitä, että mä käytän jotain lainia, mikä kalskahtaa jo lausuttuna tosi tutulta ja sitten huomaa, että tämä on suoraan äitini suusta, että mä olen äitini tässä tilanteessa. Silloin tuntuu siltä, että näistä tämmöisistä ikiaikaisista rooleista jotenkin koskaan pääsee, että me vaan imitoidaan tilanteita ja asetelmia. Nyt mä väitellen pääsen tähän otsikkoon. Mä ehkä väittäisin, että tämä perhekertomuksena ja perhefiktiona koskee myös laajemmassa määrin niin kuin sitä, miten perhettä kuvataan esimerkiksi mediassa tai ylipäätään miten perhe käsitetään tässä meidän yhteisessä kulttuurissa. Ydinperheen malli on ehkä jollakin tavalla vanhanaikaistunut tai muuttunut jollakin tavalla käyttökelvottomaksi siksi, että todelliset perheet ajaa ikään kuin sen vanhanaikaisen ydinperheen mallin ohi.
tota, nyt on viime vuosina huomattu, että lainsäädäntö mulla tavallaan myös vanhentuu, että on paljon sellaisia perheitä, joita lainsäädäntö ei tavoita tai joiden tilanteita lainsäädäntö ei tavoita siksi, että ne perheet on erilaisia kuin ydinperhe. Esimerkiksi kahden naisen perhe, jossa ei ole mahdollista pitää, puolison ei ole mahdollista pitää niin kuin vanhempain vapaata, koska hän ei ole oikeutettu isyysvapaaseen, koska puoliso on myös nainen ja nainen se toinen puoliso synnyttää. Niin tämmöinen tilanne on jotenkin aika monimutkainen. On kuullut ystäväperheiltä, että semmoinen tilanne tuntuu jotenkin hassulta, että ei niin kuin, että on tietyn tyyppisiä vapaita ja mahdollisuuksia pitää tietyn tyyppisiä vapaita, mutta ei ihan sitä täysimääräistä ikään kuin vapaata, mikä on säädetty laissa. Silti jotenkin tuntuu, että semmoinen ydinperheen malli tai se ydinperheen kertomus nekin niin kuin, yhä edelleen, sillä myydään aika paljon tavaraa ja sitä käytetään sanomalehdissä. Mä esimerkiksi muistan, no oikeastaan viime vuonna silloin, kun hallitus tiedotti tästä uudesta veroratkaisusta, oliko se viime keväänä. Mä huomasin, että Hesari uutisoi siitä käyttämällä tämmöisiä niin keskivertoperheitä. Siinä oli ehkä vähän murrettu tätä ydinperhemallia, että siinä vaikka nainen oli johtavassa asemassa ja isä olikin se, joka oli koti-isä ja oli ikään kuin kotona hoitamassa perheen kahta lasta. Että ydinperhemalli näytti samalta kuin tyypillisesti näissä tämmöisissä uutisoinneissa, mutta sitten jotenkin roolit oli käännetty ihan virkistävästi päälailla ja toisinpäin. Yksi sellainen tapa, millä mun mielestä tätä ydinperhesaagaa tai tarinaa voidaan hauskasti haastaa ja kyseenalaistaa, on yllättäen naisten lehdet. Jotenkin aika monesti on, kun antaa haastatteluita naisten lehdille, niin monesti on sellainen tunne, että minua esimerkiksi äitinä yritetään asettaa johonkin tiettyyn ikiaikaisen äidin roolin, että minulta esimerkiksi pelätään, että olinko väsynyt ja kuinka vaikeaa on yhdistää perhe ja työ ja eikö nyt ole aika vaikeaa ja ikään kuin, että onko nyt lähestulkoon mahdotonta olla sekä taiteilija että äiti ja vahingossa on joutunut ehkä välillä korjaamaan jopa sellaisia otsikoita, että mä tulin vaikkapa viime vuonna vahingossa sanoneeksi jotain vähän epämääräistä yhdessä naistenlehden haastattelussa ja huomasin, että otsikoksi oli muuttunut, että on miltei mahdotonta olla äiti ja kirjailija, ja sitten mä olin silleen kauhuissaan, että ei, että varmaan kaikki naiskirjailija-äidit nyt rynkkaa, mutta jos tämmöinen otsikko menee läpi. Mutta tietenkin tuntuu välillä, että semmoisia aika perinteisiä rooleja joutuu, niitä vastaan joutuu taistelemaan naistenlehti haastatteluissa, mutta silti musta tuntuu, että naistenlehdet on nimenomaan viime vuosina esitellyt erilaisia perhetarinoita, semmoisia, jotka jollakin tavalla haastaa ja jopa kumoaa semmoista perinteistä ydinperhettä. Se on musta tärkeää jotenkin kirjallisesti, tai siis sille jotenkin vahvasti kirjallinen syy, miksi on tärkeää. Se syy on, tai sen syyn on hyvin luonnostellut mun yksi lempikirjailijoista, J.M. Coetzee, joka semmoisessa puolifiktiivisessä romaanissa Elisabeth Costello puhuu siitä, miten kuvittelu kyvyn kautta asiat tuodaan mahdollisen tiiviin. Coetzee käyttää tätä esimerkkiä ihan muussa yhteydessä. Hän tässä puhuu siitä, miten kuvittelemalla keskitysleirin kirjailija jollakin tavalla sortuu olemaan epäeettinen, koska hän tuo sen yhä uudestaan ja uudestaan mahdollisen tiiviin. Tätä samaa esimerkkiä voi käyttää mun mielestä silloin, kun puhutaan perheistä, että kun kuvitellaan aiemmin mahdottomia perheskenaarioita, ne saattaa muuttua mahdollisiksi. Kuten esimerkiksi tilannetta, jossa kaksi samaa sukupuolta olevaa adoptoi lapsen. Mä väittäisin, että vielä 20 vuotta sitten se skenaario oli aika monelle niin vieras, tuli valmiit sanomaan heti, että se on he ei hyväksy sitä, tai se voi olla, että se on vähintään jollain tasolla väärin, mutta nyt kun
toi tasa-arvoinen avioliittolaki on toteutumassa toivottavasti, niin adoptio-oikeuskin sen myötä toteutuu. Ja silloin, kun tämä on ollut ikään kuin esillä, kun siitä on puhuttu, kun ehkä sellaisia perheitä on haastateltu, joissa tämä on jo arkipäivää, niin jollakin tavalla se muuttuu kuvittelukyvyn kautta ikään kuin ihan mahdollisemmaksi ja tulee toden piiriin. Mulla on myös ehkä kirjailijana sellainen olo, että pitäisikö mun, että ikään kuin ne eetikon vastuu, että minkä tyyppisiä perheitä ja millä tavalla mä haluan kuvata omassa proosassani. Ikään kuin, että mä haluan ainakin kuvata semmoisia, tai ikään kuin antaa tosi monta näkökulmaa yhteen perheeseen, eli ikään kuin antaa äänen monelle alati varjoituvalle tarinalle yhdestä ja samasta perheestä, koska se tavallaan paljastaa sen, että perhe on lähtökohtaisesti ytimeltään fiktiota, jotenkin ikään kuin tarinoiden tavallaan semmoinen pyyhti jollain tasolla. Yksi hämmentävimmistä, mun mielestä, hämmentävistä ilmiöistä tässä, miten perheitä tarinallistetaan ja miten perheistä puhutaan, on ollut viime aikoina se, että kun valtiovalta yrittää edistää tasa-arvoa ja tehdä päätöksiä esimerkiksi vanhempainvapaasta tai sen uudistamisesta, niin perheet hyökkää sitä uudistusta vastaan ja tavallaan haluaa pitäytyä niissä vanhoissa tavoissa hahmottaa perhettä. Ja oikeastaan se on ymmärrettävää siksi, että perheet haluaa pitää itsellään sen oikeuden kertoa se oma henkilökohtainen perhetarinansa, mutta se on myös vähän hämmentävää, koska siinä yrittää ikään kuin lainsäädännöllä uudistaa sitä tapaa, jolla perheet mielletään tai minkä tyyppiset perheet ja minkälaisia ratkaisuja perheet voi tehdä. Oikeastaan pääsen sen ydinkysymykseen tätä kautta, että kenellä on valta kertoa perheen arkkikertomus? Mä esitin itselleni tämmöisen kysymyksen. Ylipäätään voisi kysyä tietysti, että onko yksittäisellä perheellä mitään arkkikertomusta, jos sillä on tavallaan, jos se on lähtökohtaisesti erilaisten kertomusten vyyhti. Mutta mitkä kaikki tahot tuottaa sitä kertomusta siitä, mikä on perhe? Toisaalta mä oon huomannut, että esimerkiksi mä luen paljon naisten lehtiä, paljon blogia ja jonkun verran perhefoorumeita. Siellä puhutaan paljon siitä, että mikä on mahdollista, mikä on suotavaa ja mikä on jotenkin niin kuin täysin no-no. Siellä on paljon semmoista, noilla foorumeilla on paljon semmoista, että miten ei saa missään tapauksessa toimia. Se koskee, en olette ehkä kuulleet, kaikki olemme kuulleet, että se koskee hyvin pieniä ikään kuin asioita perhearjessa. Esimerkiksi sitä, että sosioitetaanko kasviksista ruoka itse, käytetäänkö kestovaippoja ja niin edelleen. Että se koskee tämmöisiä, esimerkiksi mä olin pitkään semmoisella syyskuuset 2013 palstalla, eli se kertoo mun lapsen iän. Mutta siellä esimerkiksi saatiin aika raivoisa keskustelu siitä, kun yksi oli polttanut tupakkaa, yksi äiti raskausaikana, ja sitten tämä sama äiti puhui kauhean negatiivisen sävyyn purkkiluuran syöttämisestä lapselle. Sitten joku tietysti keksi tänne, että sä olit se, joka poltti tupakkaa, että hähää, että sä jäit kiinni nyt tästä, että on, kumpi on pahempi. Sitten tuli kauhean sota siellä, että mikä on ikään kuin oikea tapa olla perhe. Mutta tämän kokkina työskentelevän tupakoivan naisen perhemalliin ei mitenkään sopinut se, että hän olisi syöttänyt joskus lapselleen purkkiluokaa. Tavallaan hän halusi kertoa tällaisen tarinan omasta perheestä, ja sitten kun joku tuli huomattavaa, että sun tarinaan kuuluu myös se, että sä röökasit raskaana, niin se ei voinut sietää sitä. Ehkä se ei voinut sietää sitä, että hänelle muistettiin siitä, mutta siitä tuli valtava riita siellä. Ehkä mä muistin, kun mä tätä puheenvuoroa valmistelin, mä muistin, että mä olin itse luonut fiktiivisen hahmon tähän Totta-romaaniin, tämän Elsan, joka on kehityspsykologi. Tämä Elsa sanoi lapsenlapselleen Annalle tässä aika alussa, kun he pitävät piknikkiä talon pihalla, niin Elsa sanoi Annalle, että on olemassa monta erilaista tapaa olla onnellinen. Eli tästä Elsasta
fiktiivistä hahmostani on joskus tehty mukaan semmoinen iltalehtilööppi, että tutkija tuomitsee ydinperheen, kun hän on oikeasti omasta mielestään sanonut, tai siis sanoo näin, että enkä minä edes sanonut, niin sanoin vain, että ydinperheen ihannetta voisi tarkastella kriittisesti. Onko ideaali etääntynyt liian kauas todellisuudesta, kun ihmiset nyt kuitenkin joutuvat kohtaamaan mitä eriskummallisimpia perhetilanteita ja sopeutuvat olosuhteiden pakosta, elävät aivan onnellisena. Maailma tulee aina väliin jokaisessa perheessä, niin kuuluu olla. Alkuperänsä ensimmäisiä olosuhteita ei kukaan voi kieltää. Jokaisen on selvittävä lapsuudestaan saadakseen tilalle jotakin muuta. Ja niin vain ihmiset selviävät, tulevat onnellisiksi. Ehkä on jollain tavalla noloa siteerata itseään, mutta mulla oli sellainen olo, että mä siteeraan ehkä Elsaa, kun mä en itse muistanut kirjoittaneeni näitä laineja. Joo, itse asiassa mä voisin lopettaa juuri nyt, mutta mä sit erään vielä toisen kerran itseäni. Mä löysin sieltä Totta-romaanista myös toisen. Niin tää on tosiaan tällaista, että lukee omaa vanhaa romaania ja löytää sitaatteja, joita ei muista kirjoittaneensa. Tää liittyy jollakin tavalla Hannah Arendtiin tää sitaatti, mutta mä luen tämän nyt teille. Tää liittyy anteeksipyyntöön, joka on perheessä ehkä aika tärkeä. Anteeksipyyntö on pyyntö tulla nähdyksi sellaisena kuin on teoista huolimatta. Siihen vastaaminen puolestaan on syvintä rakkautta, johon ihminen kykenee. Ehkä perheessä kysymys tästä. Kiitos. Kiitos, kiitos Riikka. Jatketaan Hanna Rumpsikin puheenvuorolla ja sitten valtakaa kysymysten kanssa sitten sen jälkeen. Joo, laitetaan. Näin tuossa. Tosi mukavalla täällä kollegiumissa taas. Siirretään nyt fiktiosta faktaan. Mä oon yhteiskuntatieteilijä. Niin kuin sanottiin, olin pitkään Helsingin yliopistolla ja nyt mä oon ollut Väestöliitossa perhetutkijana. Eli sen tutkimuslaitoksen johtajana jo 7 vuotta tai jotain. Me ei oltu Riikan kanssa hirveästi niin kuin sovittu, että mistä puhutaan, ja tosi ihana oli kuunnella sua. Ja mä luulen, että me hyvällä lailla itse asiassa ajatellaan aika samalla linjoilla, mutta toisaalta meidän just niin kuin tulokulma on tietenkin erilainen, koska mä puhun ennen kaikkea tutkijana. Mä en tiedä, minkälainen mielikuva teillä on Väestöliitosta tai Väestön tutkimuslaitokselta. Siksi mä sanon nyt varmuuden vuoksi heti aluksi, että ollaan meidän missiossakin lukee, että kaikki perheet ovat samanarvoisia. Väestöliitto on hyvin vahvasti moninaisuuden, liberaalien perhearvojen, seksuaalioikeuksien ja tasa-arvon puolesta tällä hetkellä. Mä ajattelin, nyt me tutkitaan Väestöliitossa tavallaan koko ajan perheitä, ja niin kuin te kuulitte, me ollaan tutkittu niitä monelta eri näkökannalta. Ja samalla lailla kuin Riikka, mä koin tämän yleisen ison otsikon tosi haastavana, ja heti tuli mieleen, että joskus asiat ei ole muuttunut niin paljon kuin ehkä mediassa halutaan sanoa. Ja varsinkin just media tai yleinen keskustelu aina puhuu niistä uusista asioista. Ja meillä taas on ehkä joskus sitten tavallaan tarve väestötieteilijöinä ja sosiologina muistuttaa pitkistä linjoista. Siksi mä ajattelin tässä puheenvuorossani, missä on muuten sit se, millä mä liikun. Sanoitte, että se liikuu tällä. Okei. Yrittää ehkä vähän provosoiden esittää vähän uusia näkökulmia, sellaisia suuria linjoja, mistä mä en voi aina puhua, kun ollaan enemmän tässä faktassa, että nyt raportoidaan perheiden ajankäyttöjen viimeiset tulokset. Mutta samalla mä toivon, että teille välittyy se tieto tavallaan näistä perustutkimuksista, joita me tehdään. Ja voitte mielellään tämän jälkeen myös olla yhteydessä minuun tai katsoa meidän nettisivuja.
kaikkinevien vuosittaiset perhebarometrit on siellä ilmaisesti saatavina PDF-tiedostoina ja niitä voi myös ostaa meiltä ja niin poispäin. Me ollaan siis tutkittu nyt viime vuosien aikana parisuhteita, monikulttuurisia parisuhteita, isovanhemmuutta, lastenhankintaa ja lastenhankinta-inventioita ja perheiden ja lapsiperheiden ajankäyttöä, niin kuin meillä taisin mainita, on yksi sellainen keskoaihe, mitä me tutkitaan. Ja tavallaan nämähän on kaikki aika erillisiä aineistoja ja näkökulmia. Ja tässä mä nyt vähän improvisoiden liikun niiden parissa ja samalla yritän sanoa jotain suurempia linjoja. Katsotaan, onko tämä nyt se eteenpäin. Yes. Riikka sanoi tosi hienosti, että perhe oli sulle ennen kaikkea fiktio. Niin minulle perhetutkijana ja ehkä yllättäen sosiologin suusta, niin perhe on ennen kaikkea tunne ja tunteita. Mä kuulun sellaiseen tämän mielen itseni, tällaiseen ehkä Edward Westermarkin aikoinaan alkuun panemaan koulukuntaan, jossa lähestytään perheitä, ihmisen perheitä, hyvin paljon tunnesiteinä, erilaisena mahdollisena tunnesiteinä, ja ajatellaan, että ne tunteet, jotka muodostuu sitten, ohjaa käyttäytymistä. Totta kai yhteiskunnalla, kulttuurilla, lainsäädännöllä on paljon vaikutusvaltaa, ja tämä niin kuin on jatkuva, tai mitä mä sanon, ne tunnethan ei synny tyhjössä, ne ei synny mistä tahansa, mutta mä en kuulu niihin perhetutkijoihin, joita on tässä yliopistossakin paljon, jotka näkee sen koko perheen puhtaasti sosiaalisena tai yhteiskunnallisena konstruktiona. Mä ajattelen päinvastoin, siksi tuossa on se meri, että vaikka ihmisperhe nyt ei ole yhtä vanha kuin meri ja vesi, niin ne perustunteet, joista meidän perhe-elämä koostuu, on käytännössä yhtä vanha kuin ihmislaji. Eli esimerkiksi kun tuore äiti saa sen vauvan syliin ja ne prosessit, jotka silloin lähtee liikkeelle hormonaalisella tasolla, fiktiivisellä tasolla, muistaa sen oman äidin, mieltä oman lapsuuden uudelleen, kaikki nämä huolet tulevaisuudesta, mä ajattelin, että nämä on niin kuin käytännössä ihmisperheen aikana ikuisia. Tämä nyt ei tarkoita, että mä näen perheen jotenkin staattisena tai samanlaisena, vaan päinvastoin meillä on hirveän samanlainen näkemys, mä luulen perheestä, että heti kun sit siinä perheessä, niin perheessä on väistämättä kaksi. Mutta se on aika yksinäinen, näin, niin on kaksi tulkintaa siitä, että missä ollaan. Ja siksi mä ajattelin myös, että perheen murroksessa ehkä jollain lailla, että se perus paletti, mistä perhe-elämä koostuu, ei ole siis käytännössä juurikaan muuttunut. Hyvin samanlaiset tunteet ja perusristiriidat aina olemassa, vaikka toki siis paljon on tapahtunut 100 000 vuoden aikana, puhumattakaan viime 100 vuoden aikana. Mutta se paletti on itse vähän niin kuin murtuvat aallot tai jotain. Et se on aina, siinä on aina nämä tunnevyöhyt ja kuohut ja syvät aallot ja ristiriidat ja pintakuohua. Ja siksi mä haluaisin laittaa tämän niin kuin meren teille. Tämä on mulle jotenkin perheet murroksessa. Tässä yhdessä kirjassani mä käyn läpi perhesuhteet, niitä on siis todella monta. Mä käyn läpi niitä perusjuttuja, silloinkin oli kai 7 tai 8 lukua. Kuulen tai välttämättä näy, niin mä puhun ne myös läpi. Se keskeinen on sen, että ihmisillä, niin mä sanon, on monta eri suhdetta. Ja kaikki ei ole läsnä kaikissa perheissä. Perhe voi koostua vain esimerkiksi vanhemmasta ja lapsesta, tai vain parisuhteesta. Ja vaan yhdestä ihmisestäkin. Joo, mutta silloin mä ajattelin niin, nyt tämä on hirveän tärkeä pointsi, ja saatte mielellään olla just näin. Silloin mä ajattelin, että jos sä oot vain yksi ihminen, sun on todennäköisesti, ne perheet siis asuu muualla. Nyt mä en myöskään ajattele, että perhe on ne, jotka asuu yhdessä, koska silloin me oltaisiin näissä hyvin pienissä parisuhteessa tai ydinperheessä. Mä ajattelin, että perhesuhteet on laajoja. Ja siksi mä ajattelin, että yksin asuva ihminen, hyvin usein hänellä on
vanhemmat tai sisarukset tai serkut tai joskus on tuolla myös sellainen ihminen, joka mieltää perheeseen kuuluvaksi, vaikka se on ystävä tai omat aikuiset lapset. Et jos olisi ihan yksi ihminen, jolla on mitään suhteita, niin ehkä mä silloin sanoisin, että se perhe. Niin kuin, jos, koska mä ajattelin, että perhe koostuu suhteista. Näin mä ajattelin. Tämä nyt ei ole moraalinen kannalta. Parisuhde. Tietenkin niin nämä sisarukset. Sisarukset on myös kiintoisia, koska esimerkiksi tilastokeskushan ei laske. Jos kaksi sisarusta asuu yhdessä aikuiset, niin ne ei ole perhe tilastokeskuksen mielestä. Ja se on minusta aika jännää, että pariskunta on ja äiti, niin kuin vanhempi lapsi on, mutta sisarukset ei ole. Mä ajattelin, että mitä? Jos mä kuolisin mun miehen kanssa ja mun kaksi teiniä nyt eläisi yhdessä, niin sitten ne ei olisi perhe, niin kuin näin määritelmällisesti. Niin tämä liittyy taas, kuka kertoo sen storin. Ja kyllä mä oletan, että ne ajattelisivat, että ne on perhe ainakin, kunnes ne sitten itse muodostaa omat perheensä. No niin. Sitten on hyvin tärkeänä isovanhemmat, ja sen kautta, siis isovanhempiaan on, jos on kaksi vanhempaa, niin on nämä toisen puolison sukulaiset, appivanhemmat ja niin poispäin. Ja tietenkin enot, tädit, sedät ja niin poispäin. Mä ajattelen hyvin vahvasti just, että perhe on melkein aina laajempi kuin se talous, missä asutaan. Ja tämähän on myös yksi tilastokeskuksen määrittelyongelma, että me katsotaan, miten ihmiset asuu, eikä me voida, tai ne ei voi mitata näitä tunnesiteitä, joita meillä on. Me ollaan perhebarometrissa kysytty, että miten suomalaiset ajattelevat, kuka kuuluu perheeseen. Ja silloin taas tulee aivan selvästi esille se, että jos mulla on aikuisia lapsia ja asuu muualla, niin totta kai mä ajattelen, että edelleen kuuluu mun perheeseen. Tai totta kai. Näin se on. Melkein kaikki käytännössä ajattelee. Ne on edelleen mun perheen jäseniä. Vaikka ne on aikuistunut, niin ehkä niillä on omia lapsia tai omia parisuhteita. Ne kuuluu perheeseen. Samalla lailla ne aikuiset suomalaiset, joilla on omat isovanhemmat elossa, niin ei kaikki, mutta noin joka toinen ajattelee, että se isovanhempi kuuluu perheeseen. Eli laskee sen mummon tai ukin perheenjäseneksi. Ne, jotka ei ajattele näin, niin kutsuisi heitä lähisukulaisiksi. Ja tämäkin on minusta aika jännä, koska hyvin usein sanotaan, että meillä isovanhemmat ei ole tärkeitä, meillä ne ei kuulu perheeseen. Mä ajattelin, että mitä, että hei, meillä on niinku fakta. Tulee tämä lopullinen totuus, tilastollinen totuus, että hyvin monet ajattelevat, että kuuluu perheeseen. Ja esimerkiksi mä en olisi varmaan itse sanonut, että mun omat isovanhemmat, mä en luule, että mä olisin sanonut myös perheenjäseniä, mutta ne oli hyvin läheisiä mulle. Ja se tunne sille niille oli niin hyvin merkittävä ja tärkeä monella lailla. Vaikka ne olisi vaan lähisukulaisia, niin on edelleen tärkeä. Vaikka tietenkin on monia muita maita, missä ne on vielä läheisempiä monestakin syystä. No niin, tuossa siis kirjassa mä käyn läpi nämä suhteet ja siinä on se, katso mitä tapahtuu, jos mä teen näin. Miksi tää? Yritin vaan mennä eteenpäin. Se seuraava kuva, siis tää on vähän ehkä just tällainen ihanne kuva, mutta kuitenkin laajennettu perhe. Netistä voi vittua. Mut siinä seuraavassa kuvassa näkyy riitelevä pariskunta. Eli se, mikä on tuon kirjan myös punainen lanka, on se, että jes, meillä on tämä suuri joukko erilaisia mahdollisia perhesuhteita. Hyvin tärkeä asia ihmisten hyvinvoinnin kannalta on se, että jos yksi suhde ei toimi, niin voi olla korvaava suhde. Sanotaan, että sun vanhemmat on kuollut tai sairaat eikä voi hoitaa sua, niin hyvin usein sulla voi olla se mummo, joka astuu siihen ja pelastaa sen. Eli se edeltävä ei toiminutkaan. No joo, anna olla vaan. Mä vaan puhuisin. Mene. No anna sitten olla vaikka toi. Niin, no toi tossa ne on nyt. Ja nyt kun puhutaan tunteista, niin me tiedetään aika paljon psykologisten tutkimusten pohjalta, minkälaiset eri tunteet sitoo nämä eri suhteet yhteen. Hyvin usein se on se kiintymysrakkaus. Sitten jos on romanttiset suhteet, siinä on myös esimerkiksi rakastuminen ja seksuaalinen suhde. Ja niin poispäin. Ja samalla lailla jokaisella suhteella on se oma
konfliktinsa. Tässä oli ihana sisar kateus tällainen niin kuin juttu. Ja sisarukset on itse asiassa perhetutkimuksessa se ydinperheen näkymättömin osa. Et jos miettii, että parisuhdetta on tutkittu aika paljon, ja nyt kun mä puhun ydinperheestä, mä puhun niin kuin kahden vanhemman ja lasten perheestä, se voi olla myös samaa sukupuolta oleva perhe. Mä ajattelin, että pikkuperheet, niin vanhemmuutta on tutkittu paljon, isyyttä ja äitiyttä, parisuhteita on tutkittu paljon, mutta sisaruksia on tutkittu hämmästyttävän vähän. Et niistä on aika vähän tutkimustietoa. Ja mitä mä oon ymmärtänyt, on, että yksi tosi iso hankaluus on se, että sun pitäisi aina haastatella ne molemmat, koska niillä on niin eri näkemykset siitä, että minkälaista vanhemmat oli ja mitä ne teki ja mitä kuka heitti minkäkin mukaan jollakin. Ja niin kuin, se on oikeasti niin kuin hirveän haastava tällainen. Pitäisi todella seurata sitä vierestä vuorovaikutusta. Joo. Jos ottaa tällaisen, niin kuin mulla on tällainen aika evoluutiopsykologinen näkemys perheestä ja korostaa tunteiden merkitystä, niin se missään tapauksessa ei tarkoita tällaista ehjää, täydellisen toimivaa näkemystä perheestä. Ei, vaan päinvastoin aina on ne konfliktit. Ei ole sellaista ihmissuhdetta, missä ei olisi jotain, mistä olisi olla eri mieltä. Ja sitten kun on laajat perheet, missä on monenlaiset eri suhteet, niin väistämättä on ne konfliktit. Mä oon kirjoittanut tähän eri kokoelmateoksiin, mua pyydetään jotain tällaisena evoluution edustajana. Ja se on tosi jännä, että lukijoilta on usein tullut se palaute, oi, että sä puhut niinku ristiriidoista, että hyvin jännä, että mä luulen, että evoluutio on jotain tällaista, missä jotenkin sanotaan, että patriarkaalinen ydinperhe on se ainoa oikea. Mä oon, ei. Et biologian kannalta, niin siis kaikkihan muuttuu koko ajan luonnossa. Ja täällä on tällaista jatkuvaa kamppailuja ja säätelyä. Tuon kirjan perusviesti on se, että ihmisellä on hyvin laaja perhe, puhutaan yhteisöllisestä kasvatuksesta. Ja juuri siksi, että meillä on niin monta mahdollista lastenhoivaajaa, jos miettii, että perhe on niin kuin näin luonnon kannalta lisääntymisjärjestelmä, on monta eri hahmoa, jotka voi olla mukana lasten kasvatuksessa. Itse asiassa siitä johtuu myös se, että on tosi monta potentiaalista ristiriitaa. Koska voi olla, että äiti synnyttää sen lapsen, mutta sitten se ihastuukin toiseen ja on vähän nyt isälle, että no hei, hoida sä tää, tai mummille, hoida sä tää, ja mä menen nyt uuden ihastuksen kanssa tai tekemään uraa tai jätän eri syystä. Ja mä puhun näistä konflikteista paljon siinä kirjassa. En mä siihen nyt sen enempää. Nytten, jos otetaan tämä laaja näkemys siitä, että on aina ollut tällaisia erilaisia suhteita. Asiat, mistä riidellä on toki erilaisia. Et 500 vuotta sitten ei riidelty karjaiskissasta, mutta riideltiin ehkä jostain toisesta silloin tärkeästä asiasta. Te saatte tämän niin peruspointsin. Tästä näkökulmasta nämä murrokset, mistä esimerkiksi mediassa puhutaan, ne ei välttämättä ole hirveän suuria. Esimerkiksi toimittajat ottaa nyt yhteyttä ja sanoo, että no niin, että nyt kun on se netti, niin muuttuuko seurustelu täysin? Että onko niitä nyt seurustella ihan eri lailla kuin on netti, tai ihan eri lailla kuin voi tietää sen poikaistuvan geenikartan, jossa haluat. Ja sitten me yritetään aina olla niin, että on tosi mielenkiintoinen uusi juttu, mutta ei se kyllä selvästi muutu. Koska niin kuin, esimerkiksi tiedetään, että jos puhutaan parisuhteesta, niin edelleen ne poimitaan tuttava piiristä, ja edelleen ihmiset menee naimisiin yleensä sen lähi niin kuin oman yhteisön edustajan kanssa ja kaikkea tällaista. Että tästä näkökulmasta kaikki murrokset eivät ole niin suuria kuin voisi ajatella. Nyt tullaan tähän, kun mä mietin, että mikä niin kuin suurelta näkökulmalta, mikä olisi ne todella suuret muutokset, mitkä on tapahtunut nyt Suomessa, Pohjoismaissa, Euroopassa viime 50 vuoden aikana. Niitä jo hirveän monta, ja mä esitän muutaman. Se, mistä mä en nyt tule puhumaan, koska ei ole aikaa, on monikulttuuriset perhesuhteet ja seksuaalivähemmistöjen oikeudet. Meillä on siitä itse asiassa paljon tietoa, meneillä olevia hankkeita, mutta me nyt emme siihen. Muun muassa siksi, että niistä puhutaan aika paljon julkisuudessa, ja hyvä niin. Se, mistä mä ajattelen lähteä liikkeelle, mikä on valtava muutos, mitä ehkä ei perhetutkimus aina tajuta, on yksinkertaisesti tämä
eliniän lisääntyminen. Eli tuossa on vaan, en tiedä näettekö, mutta tärkeintä näette, että on nouseva käyrä. Tässä on 1875 syntyneet suomalaiset ja tässä on myös viime vuosi syntyneet suomalaiset, eli runsaat 100 vuotta. Ja niin kuin te tiedätte, elinaikaodote on noussut koko ajan. Ja keskimmäinen elinikä, saavutettu elinikä, on noussut koko ajan. Ja aina just tilastotieteilijät olettaa, että ei se voi enää tästä kasvaa, ja se on lisääntynyt. Ja tämä on monella lailla tällä hetkellä hyvin vahvasti yhteiskunnallinen, ja nimenomaan tavallaan sosiaalinen konstruktio. Minun luonnostaan ihminen on rakennettu elämään noin 70 vuotta. Mutta sitten meillä on lääketiede, meillä on hyvät asunnot, meillä on se, että voidaan ylipäänsä aika hyvin, ei ole paljon nälänhätää ja tällaista, niin se tarkoittaa, että nyt tällä hetkellä syntyvällä suomalaislapsella noin 100 vuotta oletettu olevan elinikä. Ja tämä on jännällä lailla asia, joka vaikuttaa, tai jotkut väittää, että se vaikuttaa tämän, tai on yhteydessä hämmästyttävän moneen käyttäytymiseen. Ei niin, että ihmiset aina tajuisivat, että hei, meillä on 100 vuotta, mitä se tarkoittaa siihen, että mä oon nyt 19 ja mä ollaan ensiteiteillä, että haluanko mä nyt sitoutua vai ei. Sehän on tietoinen prosessi. Mutta paljon viittaa siihen, että voi olla myös ihan tiedostamattomasti sellainen fiilis, että nyt hei, mä oon erittäin hyvinvoivassa yhteiskunnassa periaatteessa, jossa on paljon resursseja. Mä voin monella lailla panostaa siihen, että mä kasvan ja vartun ja kouluttaudun ja esimerkiksi lykkään perheenmuodostusta. Tämä ajatuskulku, toi on muuten toinen esimerkki, vaan sitten muuttuneet. Tämä ajatuskulku tulee jälleen evoluutiobiologiasta. Se on englanniksi life history theory. Sitä vähän nyt harrastetaan myös väestötieteessä. Mutta se liittyy just siellä, että miten nähdään eri yksilöiden ja olioiden elämänkaari yhtenä tällaisena järjestäytyneenä. Toisaalta, koska sinun on pakko ensin syntyä ja lopussa kuolla, niin siitä ei päästä mihinkään. Ja sitten jotkut siinä välillä lisääntyy. Ja sitten jos on suvullinen lisääntyminen, pitää ennen sitä jotenkin saada se pari. Ja sitten sinä voit myös miettiä, että miten paljon mä ennen tätä satsaan niin itseni ja kasvan. Mä annan tästä esimerkin, ehkä se konkretisoituu. Kun yksilö saavuttaa sukukypsyyden, niin yleensä se kasvu loppuu. Näin on ainakin ihmisillä. Esimerkiksi kun tytöllä tulee kuukautiset, ennen sitä on se kasvupyrähdys, sitten tulee kuukautiset, sitten se loppuu. Samalla lailla, ja silloin me tiedetään, että esimerkiksi jos on suuri pula resursseista, vaikka nälänhätä, niin jännällä lailla se vaikuttaa ihmisten fysiologiaan sillä lailla, että silloin kypsytään aikaisemmin. Koska elimistö niin kuin aistii, että hei, mulla ehkä on hirveän pitkä elinaika tässä ympäristössä. Mä en kasva hirveän pitkäksi, se on paljon lyhyemmäksi, se kypsyy varhemmin. Eli sellainen niin kuin biologinen säätely, että nyt kannattaa tehdä asiat nopeasti, jos sä ylipäänsä ajo tehtiin mitään, koska se voi olla, että sä kuolet jo 30-vuotiaana, koska täällä on niin vähän resursseja. Ja päinvastoin, mitä me nähdään tämän päivän vauraissa yhteiskunnissa, on hyvin paljon sellaista, että mehän ollaan jo pidempiä, myös fysiologisesti. Meillä on enemmän aikaa, toki kaikki nämä yhteiskunnalliset asiat, koulutus, vauraus, niin jollain lailla se elin kierto tällä hetkellä ihmisessä niin kuin venyy. Ja se tärkein indikaattori tästä on itse asiassa lasten hankinta. Tuossa on esimerkiksi koulutusekspansiosta. Lasten hankinnan lykkääminen. Tästä näette vain Suomesta meidän menellä olevasta. Tuo on keskimääräinen ikä 25 ja 65, eli syntyneet, eli tämä on tavallaan toisen maailmansodan jälkeen syntyneet lapset. Se on vähän ehkä epäselvä se käyrä, mutta se periaatteessa
nousee. Tässä on naisten, eli se oli noin 25 syntyneillä naisilla. Sitten se laski. 50-60-luvulla oli hyvin tämä ydinperheen kulta-aika, niin silloin mentiin naimisiin ja saatiin lapset ja hyvin huorena ja näin. Ja sitten se nousee. Eli tämä on se tärkeä. Tämä on 70-luvulla syntyneet lapset, siis nämä 50-luvulla syntyneet naiset. Ja tällä mun ikäryhmällä 60-luvun puolessa niin syntyneillä naisilla se on ollut noin 26. Tässä on eka lapsi naisilla ja viimeinen. Ja eka lapsi miehillä, eli se 22 vuotta ja sitten taas viimeinen. Ehkä se kiintoisin tässä on tämä, että selvä lykkääminen. Sekä ekalapsi että se vikalapsi lykätään. Itse asiassa jännällä lailla lapsimäärä Suomessa ei ole radikaalisti muuttunut, jos laskee ne lapset, jotka säilyi hengissä. Toki naiset sai 100 vuotta sitten paljon enemmän lapsia, mutta hyvin moni kuoli. Ja jos laskisi tänne, montako lasta säilyy aikuiseksi, niin se on itse asiassa ollut Suomessa viimeiset 200-300 vuotta noin 2 lasta ihan kokonaan. Joka on esimerkki tällaisesta niin pitkästä linjoista, vaikka siis tosi moni muu asia on tietenkin. Joo, hyvä. Sitten otan sen parisuhde esimerkin, mitä menin pois. Toinen, tämä on taas ehkä esimerkki tästä pitkästä linjasta. Mä sanoisin, mikä tässä on, ja sitten mä selitän, miksi mä haluaisin laittaa sen sinne. Tässä on laskettu 30-79 syntyneiden suomalaisten aikuisten, eli vähän vanhempia ikäpolvia, mutta myös vähän nuorempia, niiden puolisoiden lukumäärä toistaiseksi. Te näette, että se vaihtelee. Aika monella on 0, jollain on 10, mutta se selvästi suosituin on 1, tai ei suosituin, vaan yleisin on 1. Yli 60% suomalaisilla on edelleen 1 puoliso elämän aikana. Ja tämä, kun sä puhuit tästä perheiden murroksesta, jos lukisi vain suomalaista mediaa, niin luulisit, että näin ei ole. Luulisit kaikki eroja, uusperheitä, kaikki ei ole niin kuin näin ja näin ja näin. Ne on tärkeitä muutoksia ja monella lailla kiintoisia muutoksia, mutta tavallaan monella lailla Suomi nyt ei ole niin hirveä moninainen ja muuttuva kuin mitä joskus luulisi. Siksi mä laitoin tähän myös sen avioerojen määrän, joka kulkee tästä, tämä on 6-5-13. Samalla lailla te näette, että ensin oli dramaattinen nousu, mutta itse asiassa viimeisten vuosien aikana se avioerojen määrä on pysynyt suhteellisen vakituisena. Jälleen esimerkki siitä, että tota muutos ei ole niin suurta. Ehkä viimeisin, pakostakin viimeinen, koska aika rientää, sanoin jotain paritumisesta, eli edelleen usein haetaan sitä yhtä. Itse asiassa hämmästyttävä moni on vaan sen yhden kanssa ja sitten saa lapsia tai ei. Saadaan ne lapset myöhemmin elämässä. Ja tämä on tosi itse asiassa tärkeä murros, mistä voidaan ehkä puhua keskustelusta, että se parisuhteen muodostaminen ja lasten hankinta on niin kuin erkaantunut toisistaan. Aikaisemmin, silloin sodan jälkeen varmaan moni teistä vähän ikätelevistä muistaa sen, oli tavallaan ihan automaattista, kun solmi sen ensimmäisen liiton, niin sitten se lapsi tuli automaattisesti mukaan. Merjette Mazzarella on puhunut siitä, että vähän matkalla se heitti ehkä spillerit pois laivan yli, kun ne oli laivalla risteilyllä, mutta ei sitten edes puhuttu ja keskusteltu. Ja nyt me muodostetaan ne liitot itse asiassa aika saman ikäisenä kuin aikaisemmin, mutta sitten on se pitkä vaihe, että onko tämä nyt hyvä liitto vai ei, ja mennäänkö naimisiin vai ei, ja halutaanko lapsia, jos mä haluan, niin haluanko sun kanssa, ja milloin olisi hyvä aika, ja opiskellaanko ensin, ja pitäisikö saada työpaikka, ja lastenhankinta on siirtynyt myöhemmäksi. Eikö niin? Ja myös se viimeinen lastenhankinta on siirtynyt myöhemmäksi. Oli tämä elämänkaaren venyminen. Ja samalla lailla on kasvanut panostus vanhemmuuteen. Eli mä otin tuossa vanhemmat äidit,
näette sen, tämä on meidän ajankäyttöaineistosta. Puhun vaan nyt nämä nuorimmat lapset. 88, 99 ja 10 mitattu aika, mitä annetaan, niin se lisääntyy. Tämä jälleen sotii tätä yleistä mielikuvaa vastaan, missä Anne sanoo, että vanhemmuus on hukassa ja vanhemmuut on liian kiireisiä ja kukaan ei anna aikaa lapsille. On varmaan perheitä, missä näin on, mutta enemmistö suomalaisista vanhemmista antaa yhä enemmän aikaa lapsille. Ja se koskee äitiä, se koskee itse asiassa myös, mitä teillä tuossa nyt nämä isiä, jotka ei satsaa yhtä paljon kuin äidit, mutta ovat lisääntyneet sitä osallistumistaan erittäin paljon. Lopetan tähän. Kiitos. Kiitos molemmille puhujille. Näitä olisi ainakin itse olisin kuunnellut näitä vaikka tuntikaupalla, että vähän väkivaltaa joutuu tekemään, kun joutuu keskeyttämään. Mutta ajateltiin, että olisi kiva kuitenkin keskustella tässä, varata siihen kunnolla aikaa. Ja jotenkin mulle tuli semmoinen tunne tästä, että perheet eivät ehkä olekaan niin suuressa murroksessa kuin mitä jotenkin kuvittelisi. Ja jotenkin mulle tuli semmoinenkin olo, että perheet eivät myöskään ole niin onnettomia kuin kuvittelisi, vaan ehkä suomalainen perhe voi kuitenkin ihan hyvin. Ja mä ajattelin, että voitaisiin tästä perheiden hyvinvoinnista ja murroksesta nyt yleisökysymyksiä ottaa, jos niitä on. Mulla itselläni on tietenkin lista kysymyksiä, mutta annan yleisölle mielelläni puheenvuoron. Ole hyvä. Haluan kysyä sinulta, että miksi ajattelet, että perheet olisivat onnettomia? Se oli ihana puhe, mutta sitten tosi paljon molemmista tarjosta. Ei muuten, mutta jotenkin naistenlehtien palkkoita usein lukee, että niin kuin minusta Riikka vähän viittasi, että häntä yritettiin vähän niin kuin saada sanomaan, että kyllä tämä äitiys on kauheata ja rasittavaa ja masentavaa ja urasittavaa. Ahaa, hyvin vaikeaa. Just. Jotenkin tämmöinen tunne on tullut jotenkin naistenlehdistä, että on lapsisurmia ja että olisi niin paljon avioeroja, mikä tästä Anna tuli mulle ainakin ihan yllätyksenä, että niitä ei niin paljon olekaan. Jotenkin se on mun, mutta sanokaa yleisö, mitä mieltä? Olenpä. Kiitoksia, olen Anne Metsilä. Just tuohon esittämään, niin eikö ole totta, että tällä hetkellä maailmassa käydään psykologista sodankäyntiä just sillä, että pyritään syyllistämään esimerkiksi naiset ja äidit. Että pitäisi tehdä niin ja niin paljon luotaan siis, että mitä kaikkea pitää tehdä ja ennättää tehdä. Ja sitä mielikuvaa myöskin, että työelämä ja yksityiselämä on mahdotonta yhdistää. Itse olen yhdistynyt sen valon maniosta, ei minkäännäköisiä ongelmia. Se on ihan vaan välittämistä kasvava ymmärrys, joka pitää olla kullakin ihmisellä itsellään ja sen puolison kanssa sitten yhdessä päättää, miten aika käytetään ja jaetaan perheen kesken. Eli kenelläkään ei ole oikeutta luoda, eikä toisaalta pitäisi ihmisten myöskään lähteä itse mukaan siihen hypetykseen, mitä muun muassa Regi-esityksessä vielä tällä hetkellä tehdään. Sitten toinen asia, mikä oikeastaan on tässä nyt samalla esille, niin mainitsitte näitä erilaisia perheitä. Niin tosiasiat luojan luomassa maailmankaikkeudessa ainoastaan nainen ja mies ihmisparisuhteessa voivat saada tahtoessaan yhdessä lapsen. Naisparit ja miesparit, kaksi naista, kaksi miestä, eivät voi saada luonnonmukaisesti lapsia yhdessä. Ja kenelläkään ihmisellä ei ole ollut, ei ole tällä hetkellä, eikä tule olemaan oikeutta tehdä ihmisistä, lapsista tai minkään ikäisistä ihmisistä materiaa ja kauppatavaraa, jota se on silloin, kun naisparit, lesboparit tai homoparit rupeavat, me tahdotaan, että lapsi, niin me ostetaan se jostakin tai tehdään tilaustuotteena ja valjastetaan kenties joku ihminen siihen mukaan tekemään se lapsi toisen tämän lesbo- tai homoparin kanssa ja maksetaan vaikka hänelle jotakin rahaa. Se on rikos. Se on ihan tosiasia. Toinen, mikä on sitten vielä niin, tämä yhteisöllinen perhekasvatus ja perhe mahdollisimman laajasti. Ja kyllä mä väitän osana totuutustumustani elämästä näin tovisilla ihmisillä on mennyt sekaisin niin velisiteet perhesiteinä kuin sukulaissiteet sekä muut sitten tuttava kaveri ja ystävä ihmissuhteet. Ja kaikkiin liittyy kyllä tunteita, mutta
se perhekäsitys ja sukukäsitys on eri kuin muut ihmissuhteet. Ja niissä on myöskin oikeudellinen hyvin tärkeä rajanveto silloin. Ja toinen teille vielä, niin mainitsitte, että lähestytte ihmisiä ja asioita fiktioiden kautta. Eikö ole totta, että tämmöinen ihminen on todellisuudessa kadottanut oman minuutensa? Joka lähestyy fiktioilla. Koska totuudet ovat aina puolueettomasti ja riippumattomasti tarkasteltuja tosiasioita kustakin ihmisestä ja asiasta, joihin kuhunkin totuuteen jokaisella ihmisellä on oikeus ja jopa velvollisuus muodostaa sitten se oma mielipiteensä. Mitä mieltä Riikka? Niin. Minuskinhän on monella tavalla itselle kerrottu tarina itsestä. Se ei välttämättä myöskään mitenkään staattinen asia. Kyllä se on se kehon ja mielen ja sielun yhteistoiminta on se jokaisen ihmisen minus, joka on muuten jokaisen ihmisen kalleen omaisuus. Se on vaan myös paradigmakysymys, että pitää olla ikään kuin eri mieltä asioista. Mielipiteet ja totuudet ovat eri asioita. Onko täällä muita kommentteja yleisessä? Niin, joo. Ei nyt siihen, kun mä olen ihan eri mieltä. Joo. Mutta mielenkiintoista on se asia, kun tässä oli puhetta lasten hankkinasta. Minä olen meidän perheen 12 lapsi. Siihen aikaan lapsia saatiin, mutta nyt niitä hankitaan. Ja minua kiinnostaisi, että millä ajanjaksolla tapahtui se muutos niin kuin Suomessa, kun se on kulttuuriasia. Että ei ole kaikkialla maailmassa näin, että lapsia hankitaan, että ne syntyvät enemmänkin vahinkona. Joo, tuo on tosi hyvä kysymys. Kiitos. Mä sanoisin, että se todennäköisesti oli 70-lukua. Että jos ajattelee, että niin kun ehkäisyn käyttö levisi ja tavallaan sen hyväksyntä 60-luvulla. Mutta sitten vielä 70-luvun alussa Väestöliitto teki tällaisen tutkimuksen, jossa on tosi mielenkiintoisia tuloksia. Melkein kaikki lapset, naiset silloin oli saanut lapsensa, kun oli 20-vuotiaita. Eli sitten kun se oli 30, sulla oli se lapsiluku, mikä oli täynnä. Ja sitten niin kun miettii, että tällä hetkellä usein täytetään 30, ja sitten tulee täältä, haluanko mä äidiksi vai ei, niin on ihan eri. Ja sitten siinä tutkimuksessa niin ihmiset, suomalaiset valitti sitä, että kumpa olisi ollut enemmän aikaa parisuhteelle. Eli ne koki silloin, että lapset oli tullut liian aikaisin. Että olisi halunnut matkustaa yhdessä ja olla enemmän yhdessä. Just sitä kaivettiin ennen kaikkea. Ja sitä saa mitä tilaa, koska sitten sen jälkeen niin alkaa tämä, niin kuin mä sanoin, edelleen parisuhteet ja ensimmäinen asuinliitto muodostetaan 20-25-vuotiaina, mutta lastenhankinta on lykkääntynyt. Ja silloin on enemmän sitä aikaa ja silloin mä luulen, että leviää tämä ajatus, että lapsi on jollain lailla niin kuin tietoisempi päätös. Ja se on niin sidottu tähän. Et ensin on sen puolison kanssa ja parisuhde, ja sitten halutaanko tähän parisuhteeseen se lapsi ja mitä se merkitsee. Ja silloin se tulee. Se on todella mielenkiintoinen niin kuin sellainen lasten hankinta perhemaiseman muutos. Puhumattakaan sitten, halutaanko se toinen lapsi, halutaanko se kolmas. Se on mennyt. Samalla mä haluan vähän sanoa tähän myös liittyen, että kyllä samalla lapsettomuus on lisääntynyt Suomessa. Me ollaan paljon tutkittu sitä. Se on paljolti ei-toivottua. Että on myös sitä. Ja on myös heteropareja, joilla on sitten vaikeuksia tulla raskaaksi, kun ne yrittää saada tämän kauan toivotun lapsen. Et sikäli lapsia kyllä edelleen saadaan eikä hankita, koska se kaikki ei voi saada sitä. Ja se tärkeä keskustelu, että millä ehdoilla voisit saada hoitoja tai adoptoida tai sijaissynnytystä on tärkeä, mutta se koskee kaikkia vanhemmaksi haluavia. Eikä vaan seksuaalisia vähemmistöjä. Onko noissa teidän tilastoissa näkyvillä sellainen asia, että nyt olisi enemmän kolmen lapsen perheitä kuin vaikka 10 vuotta sitten? Koska mun tuttua piirissä hankitaan, kun kolmas lapsi on se kysymys jotenkin tässä. Siis mulla on vain yksi lapsi, mutta siis joo. Monilla kaksi lapsia sillä tuttavaa perheillä on se, että ikään kuin melkein paine siihen. Se määrä lisääntyi niin kuin ensin, mutta nyt tämä lama on aiheuttanut sen, että se taas vähän vähenee. Mä luulen, että yhä useampi nyt päätyi siihen, että ei uskalleta hankkia sitä kolmatta. Yeah. Mutta Suomessa on hyvin vahva se kahden lapsin normi, että tavallaan jos on yksi lapsi melkein aika automaattisesti, jollei erota, niin tulee se toinen lapsi. Mutta sieltä on just tämä, että se kolmas on vähän tämä, että mennäänkö sen vähän tänne oletuksen ulkopuolelle. Yeah. Se on musta kiinnostavaa, koska tavallaan epätieteellisesti voisi tehdä niin kuin näistä viime vuosien uutisoinnista ensinnäkin just sen
päätelmän, että ollaan jonkinlaisen uuden konservatismin, mikä on kasvatuskonservatismin ja perhekonservatismin aallossa, ja sitten siihen liittyy myös tietenkin epätieteellisesti tämmöinen johtopäätös, että se kolmas lapsi kuuluu siihen, niin kuin, että nyt ollaan perhekeskeisiä ja ikään kuin tavallaan äidit haluaa sitoa itsensä kotiin, nimenomaan itse omaehtoisesti sitoa itsensä kotiin. Tämmöistä hiekkalaatikkokeskustelua mä oon kuullut, mutta että se on täysin epätieteellisesti tietenkin. Mitä sä ajattelet myös, että kyllähän Pohjoismaissa on ollut hyvin tavallista se, että korkeastikin koulutetut naiset, niin kuin Elisabeth Rehn esimerkki, hankkii monta lasta ja se ei sulje toisiaan pois. Joo, siis... Niin mä en ymmärrä, miksi se ajatus, että monta lasta niin kuin olisi konservatiivista vai ei. Ei, kun mä vaan ajattelin, että jos se liittyy tähän aaltoon, siihen aaltoon, että puhutaan esimerkiksi tämä Anu Silverbergin äitikorttikirja laukesi tai valotti sitä keskustelua, että esimerkiksi äidit on ikään kuin, ne jotka tulee äidiksi ensimmäistä kertaa, niin sellaiset ikään kuin hyvin uraorientoituneetkin naiset ikään kuin sitoo itseään kotiin erilaisilla, niin kuin kodin piiriin entistä enemmän. Esimerkiksi just tällä keskustelulla, että on pakko olla kestovaivat ja pakko toteuttaa itse luvat ja ikään kuin, että sitä ei tehdä puolinaisesti, vaan se tehdään sitten täysiä ja ikään kuin tehdään se niin, että jättäydytään työelämästä moneksi vuodeksi. Tämmöistä keskustelua mä oon kuullut niin kuin tuttava piirissäni ja myös kritiikkiä sen tyyppistä äityyttä kohtaan, että jättäydytään ikään kuin pois pitkäksi aikaa työelämästä. Sitten mä olen yrittänyt omassa elämässäni miettiä, mä en jotenkään voi tehdä niin, koska mun työ ei ole myöskään sellainen palkkatyö, johon voisin jotenkin palata. Mä en myöskään ole saanut äitiysrahaa juurikaan. Tämän tyyppisillä henkilöillä kuin minä on erilainen tilanne, koska jotenkin se työ on erityyppistä, mutta että se on ollut jotenkin viime vuosina pinnassa sellainen ajatus, että on ollut joku ikään kuin aika myöhäismodernien naisten niin kuin, siirtyminen jotenkin uraorientoituneisuudesta kodin piiriin uudestaan tai jotenkin sillä, että sitä kautta jotenkin jonkinlainen tämmöinen niin kuin uusi konservatiivisuus, mä en tiedä käytänkö näitä oikeita termiä, mutta sitten että mä ajattelin, että liittyisikö siihen ilmiöön sitten se, että koska meillä on nyt kaksi lasta, niin jotta voin jatkaa täysillä kodin piirissä, niin täytyy hankkia ikään kuin kolmaskin lapsi. Että liittyykö se ilmiö sitten siihen vai onko se vaan, että onko se vaan jotain samaa kuin 70-luvulla. Mä tullut kolmilapsista perheestä ja mun vanhemmat oli varmaan niin kuin tosi luontevasti sekä kotona että töissä, että, että korkeasti kouluttautuivat korkeasti hyvin ammatteihin ja hankkivat kolme lasta, että se oli jotenkin kauhean luonnollista siinä perheessä, mutta nykyään tuntuu, että on tosi paljon paineita olla joko kotona tai töissä. Että... Mä nyt tässä, jos mä saan sanoa, että jotain. Vapaa-assosiaatio. Joo, tosi, siis ensiksi 70-luvulla itse asiassa vähemmän kolmilapsisia perheitä Suomessa kuin nyt. Se oli niinku poikkeuksellisempi silloin, että se on lisääntynyt, joka on jännä myös, jos oli tätä. Koska mun silloin naiset niinku meni työelämään ja meihän on ollut nämä siis aika hyvä perhe. Tukien paletti, joka on tällä hetkellä olemassa niin kuin Euroopan parhaimpia yhdistelmiä, subjektiivinen päivähoito-oikeus ja lapsilisät ja isyysvapaat ja äitiysvapaat ja hoitovapaat ja näin, että nehän kehittyy niin kuin pääosin 80-luvulla. Sitten tämä, että jotkut naiset tekevät tämän niin heittäytyy siihen äitiyteen, varmaan liittyy siihen, että se on niin kuin se projekti. Että jos sitä on nyt odottanut 15 vuotta, että nyt mä uskallan niin kuin yrittää tulla raskaaksi, sehän tuli. Mulla on hirveän vaikea nähdä se, niin kun, mä oon vähän ehkä sen Anu Silverbergin kanssa eri mieltä, että se on niin kun sinänsä konservatiivista. Okay. Et miksi on konservatiivista sanoa, että mä en halua aina olla palkkatyössä, jos, mulla on, jos se ei, sehän ei tarkoita, että sitoudut johon hirveän patriarkaalisen perhemalliin. Niin. Että tämä... tavallaan, että se... Niin. Me myös väestöliitossa puhutaan siitä, että suomalaiset naiset tekee edelleen siis tosi, jos laskee kaikki työvuodet, niin mä oon koko päivä töissä ja aika pitkään, niin tavallaan se kokonaispanos, niin kun, tuotantoelämällä yhteiskunnalle on tosi pitkä, kun taas on aika paljon miehiä, suomalaisia miehiä, on täysin syrjäytyneitä työelämästä. Ja sitten jotenkin valtiovalta, että te ette saa olla hoitovapaalla, tämä puoli vuotta se ei nyt käy, niin kuin näin, niin sitten mä haluan, että miksi se on niin paha asia, jos ne haluaa sen, miksi on sinä jo paha asia. Tuossa kysymys voi liittyä tähän. Joo, sori. En tiedä liittyykö, mutta... Joo, kyllä. Anna, sinulla oli jälleen selitys siihen, että lapsen hankinta iän muuttumiseen.
taakseen, että se johtuu siitä, että me eletään kauemmin ja siinä on tämmöinen niin kovan tavalla biologinen niin sopeutumismekanismi. Toisaalta sitten siinä näytti, niin kuin, että vuosisadan alussa niin lapsia on hankittu itse asiassa vähän myöhemmin kuin 50-60-luvulla. Ja käsittääkseni myös silloin niin kuin selitys on ollut siihen jotakuinkin sellainen, että ihmisillä usein ei ollut mahdollisuutta esimerkiksi mennä naimisiin, siis ei ollut mahdollisuutta hankkia omaa siis, taloa tai tulonlähdettä, vaan oltiin siis palveluksessa, jolloin ei voinut perustaa perhettä, jolloin se lapsen hankinta ikä oli myöhäisempi, vaikka se varmaan kuitenkin erilainen odote oli huomattavasti lyhyempi. Ja miten nämä niin kuin, erilaiset selitysmallit toimii yhdessä? Joo. Yksi on tosi mikro ja tarkka ja toinen on tällainen iso piirre, josta lainkaan kaikki on samaa mieltä. On tehty sellaisia, tämä on vaikea, koska aina kun elinikä nousee, niin väistämättä naisten koulutustaso nousee toistaiseksi. Meillä on maata, missä näin ei olisi. Ja siksi on vaikea eritellä syitä ja seurausta. Jos ottaa maissa elinikä ja naisten tulotaso, niin se selittää 70% siitä vaihtelusta, mikä on äidiksi tullut iässä. Se on aika paljon. Mutta sitten perinteinen väestötieteessä sanoisi, että joo, se on koulutus, ja tällainen vähän biologisempi sanoisi, että se voi myös liittyä tähän niin kuin, tavallaan tiedostamattomu oletukseen, että minulla on vähän varaa odottaa. Mut tätä on vaikea testata, ja sitä ei ole testattu kummin. Sitten kun mennään siihen Suomeen, niin se on tosi mielenkiintoista, että 100 vuotta sitten naiset sai, tai äidit sai lapsia paljon myöhemmin. Et silloin vielä 50-vuotiaat synnytti yleisemmin kuin nyt. Ja itse asiassa Suomessa jotenkin ja Euroopassakin ajatellaan, että on liian vanha äidiksi aikaisemmin kuin mitä se biologinen ikä sanoisi, etenkin kun puhutaan toisesta ja sitä seuraavasta lapsista. Että se ensisynnyttäjän niin kuin, riski ja mahdollisuus on ehkä alhaisempi, mutta tavallaan aikaisemmin niin naiset synnytti, aloitti 20-vuotiaana ja jatkoi paljon myöhemmin. Että se oli ihan oikeassa siinä. Me ei vielä olla siinä samassa niin kuin, viimeisessä lapsen synnytysiässä. Vaikka se voi olla, että kehitys menee siinä. Tästä muuten perhefiktiosta esimerkki tähän liittyen, että mun tuttava piirissä on sellaisia mun ikäisiä 34, jotka yhä vielä odottaa, koska he ajattelevat, että heillä on varaa odottaa, mutta mun äiti oli saanut kaikki lapsensa 3-vuotiaaksi mennessä, että mä olen syntynyt silloin 24. Ja hän on saanut esikoisen 23-vuotiaana, mä sain esikoisen 33-vuotiaana. Musta tuntuu, että mä olin 10 vuotta sitä omaa perhefiktiota niin jäljessä ikään kuin. Että se aika paljon jotenkin tuntuu, ainakin mun tuttava piirissä. Anteeksi, mä olen todellakin näin epätieteellinen. Mutta että mulla on esimerkiksi yksi tuttava, joka kokee, että hän voi odottaa 40-vuotiaaksi aksetti, koska hän on itse syntynyt silloin, kun hänen äitinsä on ollut 40. Että jotenkin tällaiset selkeästi tämmöiset asiat saattaa vaikuttaa siihen aika paljonkin, että milloin, niin kuin, milloin kokee asioiden olevan myöhäistä. Mulla alkoi tulla jo 30-vuotiaana semmoinen olo, kun äiti 30, että nyt alkaa olla aika lailla myöhäistä, koska äitini sai viimeisen lapsensa 30-vuotiaana. Että se jotenkin, että se ohjaa käyttäytymistä aika paljon. Mulla on väestötyössä kehittämässä tällaista niin kuin hedelmällisyysneuvontaa, joka liittyy just siihen, että jos miettii, että onko mulla varaa lykätä, kun olis mä 40, niin yksi vastaus on, että sä voit mennä lääkärille ja psykologille ja tsekata, että minkälaiset sun munasot, miltä ne näyttää. Koska jollekin se on myöhäistä silloin, kun on 35. Tavallaan kellekään ei suosittele, että lykkää ilman, että ainakin tarkistaa sen. Ja myös voisi käydä psykologilla puhumassa just tästä, että mikä on se hyvä aika niin kuin mulle. Koska siitä on tosi paljon just tällaista, että onko ne liian vanha, liian nuori, liian niin kuin näin niin kohdinta. Mä voisin kysyä vielä toisenkin. Mä mietin sitä, että on tietysti aika paljon miehiä ja naisia, jotka tietysti päättää, että he eivät perusta perhettä tai he eivät hanki lapsia. Se on tietoinen valinta ja päätös. Onko tämmöistä niin kuin tutkittu tavallaan tämmöistä, miten paljon mistä näkökulmasta tai on tai Riikalle, että onko tästä kerrottu tarinoita ja mistä näkökulmasta tai miten? Niin. Mulle tulee ensimmäisenä mieleen tosi kiinnostava romaani Laura Lindstedtin Sakset, jossa nainen toteuttaa jonkinlaisen niin kuin, ulkokohtaisen, että, niin kuin, että hänellä ei välttämättä ole varsinaista halua eikä kykyäkään huolehtia lapsesta, mutta hän toteuttaa sen, mitä häneltä olettaa, että hän adoptoi lapsen ja sitten siinä käy huonosti, että jotenkin se nyt on
jonkinlainen tragedia, myös ehkä tekstuaalinen kokeilu, että millä tavalla siinä käy, mutta no, tosi kiinnostava aihe. Mä huomannut mun tuttavapiirissä on paljon sellaisia ihmisiä, jotka on päättänyt, että he ei halua hankkia lapsia, mutta sitten kun tulee se ikä, jolloin viimeistään pitäisi hankkia, tai niin kuin ikään kuin hankkiutua raskaaksi, jos haluaa lapsia, niin sitten se on silti jonkinlainen surutyö, siitä huolimatta vaikka on jo 20-vuotiaana päättänyt, että ei halua, että se tavallaan sen aikaikkunan sulkeutuminen on myös jotenkin, koska olemme biologisia olentoja, niin se on myös jotenkin niin kuin eräänlaista luopumista siitä ajatuksesta. Me ollaan, meillä on ihan tuore tutkimus vapaaehtoisesta lapsettomuudesta Euroopassa, ja Suomessa se on alhaisempi kuin monissa muissa maissa, etenkin saksankielisissä maissa. Et saksankielisissä maissa ja Hollannissa se on aika noin 10-15% väestöstä. Suomessa se on noin 5% väestöstä. Sitä on nyt vaikea mitata, koska se voi elämän myötä myös muuttua. Mutta jotka sanoo, että mun oma niinku, ihanne on vaan nollasta. Joo, kiitos. Minä esitän vähän tällaisen provokatiivisen kysymyksen nimenomaan Riikka Pulkkiselle, kun puhuit tästä leimautumisesta. Kun minä olin muksu ja Pohjanmaalla, kun sanoit asiat suoraan, niin sanottiin minulle, että kun sitten kun akkaa valitset, niin tutustu ensin siihen tulevaan anoppiin, ja jos pärjäsit sen kanssa, niin sitten voit mennä tyttären kanssa naimisiin. Ja niinhän minä tein. Katsoin nykyistä vaimoani 52 vuotta sitten sille silmälle, että menisikö tuon kanssa naimisista, tutustuin tulevaan anoppiin ja totesin, että anopin kanssa pärjään paremmin kuin tämän tyttären kanssa, jos uskoisin mennä naimisiin. Pitääkö tämä yleisesti paikkaa? Onko tutkittu? Mä haluaisin kirjoittaa tuosta novellin. Haluaisin testata sitä fiktiivisesti novellissa. Että mitä siitä seurasi. Se on tietysti kiinnostava tämä anoppipuoli, että kuinka, että millä tavalla sitä nyt testataan sitten anoppin kanssa. Tuohan on mafia- ja rikollisorganisaatio-ohje, jossa yleensä sitten testataan sen seksin kautta myös se tuleva puoliso, olipa tyttö tai nainen. Kyllä se niin on, että tyttäret tulevat äitinsä kaltaisiksi ja pistää. Ei välttämättä. Pitää mielestä naimisiin mennä aina sen ihmisen kanssa, eihän ne vanhempien kanssa. Teillä oli kysymys, oli teillä jäljellä. Niin. Mä olin ehkä sille, että vähän juutumme siihen lasten hankintaan. Tavallaan mielenkiintoisempi on perheet, joissa ei ole lapsia. Ja voisitteko te sanoa, että esimerkiksi vanhukset muodostavat perheen, jos on hoitokodissa. Mm. Onko se yksi perhelaji? No, tavallaan mä myös nyt ihan tässä se story, joka ihmiset itselleen kertoo. Et jos vanhukset sanoisivat, että tämä on mun perhe, niin me ei mitenkään sanota, että sä oot väärässä. Et siis, ja niin kuin puhuttiin, ihmisillä voi olla saman eri näkemys, että kuka kuuluu perheeseen ja kuka ei, ja kuuluuko etävanhempi ja kuuluuko koira. Ja mutta kun me nyt tutkitaan ja kysytään väestöistä, että kuka kuuluu sun perheessä, niin aika harvoin esimerkiksi ystäviä lasketaan perheenjäseniksi. Se on ihan muutama prosentti. Ja tai työkollegoita tai naapureita niin kuin käytännössä ei kukaan. Ja sitten kun me ollaan kysytty suomaan sitä, että mikä on se tärkein, mikä määrittelee sen, että ketä sä lasket sun perheenjäseniksi, niin siinä on kaksi asiaa. Siinä on se tunneside, mutta siinä on myös verisukulaisuus. Ja nämä molemmat nousi. Itse asiassa verisukulaisuus on jopa yleisempi vastaus kuin se tunne siitä, joka vähän yllätti meitä, koska me itse asiassa sanoin, että tunnehän on tärkeä. Mutta nämä kaksi näyttäisi tällä hetkellä. Tämä saattaa muuttua, mutta olla se. Mutta tämähän ei tarkoita, että ystävyys tai yhteinen asuminen voisi luoda hirveän tiiviitä ja toimivia suhteita. Mutta ne ei vaan ehkä, niitä ei mielletä perhesuhteeksi. Se on hyvä. Joo, kiitos molemmille puhujille. Tosi kiinnostavia ja ihanasti erilaisia esityksiä. Tähän just edelliseen aiheeseen olisin kysynyt, että oletteko te tutkinut sitä, että miten ihmisten perhekäsitys muuttuu iän myötä, että onko se erilainen eri elämänvaiheessa, voiko siihen just tulla ystävät mukaan tai erilaisia ihmissuhteita mukaan eri tavalla? Tuo on jännä. Harva tällainen itselleni mielenkiintoinen uusi ajatus, jonka mä oon saanut viime viikon aikana, oli just se, että mä ajattelin, että miten se, niin kun, tai
me tiedetään, että perhesuhteet muuttuu tärkeämmäksi iän myötä. Se kiinnostus oman sukuun on myös se, mitä muistetaan lapsuutta, ja myös se ylläpito niin kuin sukulaisiin, niin se, se tiivistyy. Mutta yleensä sitä on selitetty sillä, että nämä ikääntyvät ihmiset, ne tarvitsee sen avun, ja kuka auttaa, no oma sisko tai, tai lapset. Mutta sitten mä ajattelin just sitä samaa, että miten se, että onko se myös se, että se, että missä määrin se on liittyy siihen, että se ihmisen arvostus muuttuu. Että se niinku jotenkin ryhtyy määrittelemään uudelleen, miettii oma identiteettiä uudelleen. Että se ei ole vain se käytännön tarve. Itse sitä voisi testata, mä miettimässä aineistoja, mutta mä en tiedä, että sitä olisi tutkittu. Että se on tosi kiintoisa. Mietin, kun mun poika, joka on nyt 15, niin kertoo, tai puhuttiin perhesuhteista joskus, kun hän oli paljon nuorempi, ehkä alle 10-vuotiaaseen. Sitten tuli jostain, se oli varmaan jostain lehtijutusta lähti liikkeelle se keskustelu, että jos hänen isänsä ei olisikaan hänen oikea isänsä tai hänen äitinsä ei olisikaan hänen oikea äitinsä, niin miten hän suhtautuisi sellaiseen tietoon. Että, niin silloin aikaisemmin se oli aivan niin kuin kristallin kirkastu, että kai hän muuttaisi sen oikean äitinsä luokse. Se oli aivan siis selvä asia, että siinä vaiheessa se jotenkin se niin kuin meni näin, mikä oli tosi yllättävää, että siinä oikein niin rupesi lypsämään, että mitä sitten meille tapahtuisi. Etkö sinä koskaan enää voisi nähdä meitä, mutta sitten se oli vaan, että jotenkin, että no voitaisiin me olla kavereita. Jotain, se oli niin kuin ihanaa, nyt se on vähän niin kuin tietysti muuttunut niin kuin iän myötä. Mutta sitten taas toisaalta mä oon itse siis perheoikeutta tutkin, että perhettä tutkin, mutta niin kuin aika semmoisesta institutionaalisesta näkökulmasta. Ja meillähän niin kuin sääntely on muuttunut aika paljon tässä viime vuosien aikana. Mm. Yksi uusi asia, mitä otetaan eri tavalla huomioon, niin on niin kuin oikeus identiteettiin. Ja se niin kuin tavallaan, että millä tavalla, että niin kuin miten niin kuin monenlaisia ne myös on ne perhesuhteet. Että miten monenlaisia tunteita ja tarpeita niihin niin kuin liittyy. Että tavallaan se, että saa perhesuhteen vahvistettua jo niin kuin vaikka aikuisiällä semmoisen suhteen, mitä ei ole aikaisemmin vahvistettu, niin se voi niin kuin, tai se on tunnustettu nykyään, että se on niin kuin tärkeä perhe-elämän suojaan kuuluva oikeus, mikä ei välttämättä tietenkään tarkoita sitä, että se sosiaalinen perhe nyt muuttuisi niin kuin sinänsä miksikään. Onko meillä täällä vielä kysymyksiä? Mulla oli itse asiassa... Tai kommenttia. Vieläkin. Mä voisin lyhyesti sanoa silleen. Joo, ja sitten mulla oli toinen Annalle vielä, että kun sä niin kuin mainitsit siinä ihan, kun lähdit tästä puhumaan, niin sen, että kun sä lähestyt perhettä tunnesiteinä, niin teet eron siihen, että se lähestymistapa on silloin erilainen kuin tämä sosiaalinen tai yhteiskunnallinen konstruktio. Malli, niin mitä siitä niin kuin seuraa? Pystytkö niin kuin sanoa, että mitä on se keskeinen asia, mikä tästä erottelusta seuraa niin kuin sun tutkimusotteeni? No siis on monta historioita tai sosiologia, jotka sanoo, että esimerkiksi rakkaus lapsiin on moderni keksintö. Niin, joo. Tai että puolison rakkaus täysin kulttuurinen tuote, tai että niin kuin ihan tällaista, joka vaan nykytiedon mukaan, mä näen sen vähän järjettömänä, mutta näin sanotaan, tai että ydinperhe on poliittinen keksintö, niin kuin just näin, että jotenkin ei just sinänsä konservatiivinen projekti. Nyt taas mä en tarkoita vanhempien sukupuolta, koska homoseksuaalisuus kuuluu ihmisvuotoon. Niin tämä ei sitä, eikä tämä tasa-arvo, vaan niin tämä kaksi vanhempia ja kaksi lasta. Ja ne suhteet on usein niitä ne tiivimmät. Ja esimerkiksi lasten kehityksen kannalta hirveän keskeisiä nimenomaan vanhemmat. Siitä mä puhun siitä kirjasta aika paljon. Et esimerkiksi jos isovanhemmat tai sisarukset hoitaa lapsia, mitä ne voi, niin sillä on erilaisia seurauksia lapsen kehitykselle. Okay, johtuen tästä sukulaisuussuhteesta ja näin. Niin sitä mä tarkoitan. Mutta voisi kirja, niin sanoisin. Kaikki on, mitä mainitsitte äsken, niin on mafiarikollisorganisaation vähintäänkin psykologisen sodankäynnin aikaan sanottuja ja toteutumia todellisuudessa. Mä kiitän erittäin paljon meidän tämänpäiväisiä puhujia. Annetaan vielä aplodit kiitollisuudelle. Gracias.